muutama juttu, jotka kannattaa muistaa tai ottaa huomioon, jos sä oot käymässä läpi henkistä heräämistä ja sielun pimeää yötä. Tää on semmonen prosessi, joka, jos se on lähtenyt käyntiin, niin se on käynnissä ja se etenee. Ja oikeastaan ei siinä ole hirveästi vaihtoehtoja muuta kuin antautua sille. Mitä enemmän vastustelee sitä, niin sitä vaikeampaa se on. Eli koittaa jotenkin löytää semmoista luottamusta prosessiin ja semmoista turvaa, että mitä ikinä tapahtuu, niin ei ole mitään hätää. Ehkä semmoista, vaikka se todellisuuden taju ja kaikki voi muuntua, niin semmoista juurtumista ja maadottumista tähän kehoon ja hengitykseen ja jotenkin semmoiseen, että ei ole mitään välitöntä uhkaa. Tai vaikka voi tuntua, että apua, mä oon tulossa hulluksi tai mä kuolen tai jotain, niin luottaa vaan, että pystyy kokemaan sen kaiken läpi. Sielun pimeässä yössä voi olla, se on niinku, tai henkinen herääminenkin, siinä voi olla niinku mielen oivalluksia, mutta paljon enemmän se on niinku tosi kehollista ja energeettistä. Ja tunteet on myös suuressa osassa, kun puretaan traumoja ja tunteita, ja ne tunteet voi olla kehollisestikin ihan tosi voimakkaita. Ja kaikenlaiset energiat, jossa on kundaliini-energia herännyt ja voi olla kaikenlaisia kummallisia tunteita, että ne energiat jotenkin jyllää kehossa tai pyörii tai heijaa ja saa kehon liikkumaan. Tai voi olla voimakasta paineen tunnetta jossain. Ja se voi olla tosi niinku epämiellyttävääkin. Tai kaikki tunteet, suru, pelko, vihaa, inho, häpeä, syyllisyys. Kaikkia tämmöisiä, mitä on niinku helposti vältellyt. Mutta sitten ne tavanomaiset niin dissosiaatiokeinot tai ne, millä on niin pystynyt jotenkin sulkemaan sen tunteen, sen kehollisen tunteen pois tietoisuudesta tai ne jotkut mielikuvat tai muistot tai mitä ikinä, niin ne ei enää toimikaan samalla tavalla, kun tämä koko järjestelmä on niin auki. Niin jotenkin se, että pystyisi vaan ottaa vastaan sen, mitä tulee. Ettei niinku siihen päälle jotenkin sitä mielenkerrosta ja semmoista en halua kokea tätä. Tai huomata, että mieli puhuu niitä juttuja, että en halua kokea tätä tai tämä on liikaa, mä en kestä tätä tunnetta. Kaikkia tämmöisiä. Niin se on ihan ok. Totta kai se mieli pelkää. Ja jos lapsuudessa ne tunteet on jossain kohti alkanut tukahtumaan ja ei ole saatu ei ole ollut turvallisia aikuisia, jotka olisi ollut niin läsnä ja yhteydessä omiin tunteisiin, että ne olisi pystynyt luomaan semmoisen tilan, missä on jotenkin täysin turvallista
kokea mitä tahansa voimakasta tunnetta, niin sen takia me ei olla opittu sitä, että se on ok tuntea, mitä siinä kehossa on. Vaan mieli on heti hälyttämässä, ja se on niinku kans siihen voi suhtautua sille myötätuntoisesti, että mieli koittaa vaan suojella. Sen tarkoitus on vaan pitää meidät turvassa ja niinku, että se tekee vaan tehtävänsä. Ei siinäkään ole mitään niinku väärää tai ei sitäkään tarvitse vastustaa ajatuksia. Että kaikki ajatuksetkin saa olla, kaikki tunteet saa olla. Ja voi tuntua, että ne tunteet jotenkin ja energiat vähän niin kuin tulisi joku melkein semmoinen hyökkäys, että ei jotenkin pysty edes keskittyä tavalliseen elämään tai se voi mennä tosi vaikeaksi. Että menee niin syvälle niihin tunteisiin ja ne vaatii vaan sitä huomiota. Niin sitten voi myös miettiä sitä elämäntilannetta, missä on ja että olisiko joku keino, miten pystyisi niin kuin antaa tälle prosessille vaikka enemmän tilaa tai sen tilan, mitä se tarvii. Että voi olla, että pystyy ihan hyvin käymään päivät töissä ja sitten illat meneekin meditoidessa ja tunteen purkua ja muuta vastaavaa. Mutta jos se alkaa tuntua niin kuin liian rankalta, niin voisiko vaikka töitä vähentää tai voisiko jotenkin siirtää jotain opiskeluja tai jotenkin koittaa rauhoittaa sitä elämäntilannetta, tai jos on jotain vaikeita ihmissuhteita, jotka vie liikaa huomioon tai kaikki semmoinen, mitä ei ole pakollista tässä hetkessä niin kuin keskittyä siihen, niin voi koittaa karsia jotain semmoisia juttuja. Että on vaan niin kuin myös tilaa ja aikaa palautua siitä ja käsitellä niitä asioita, mitä nousee. Mitä enemmän sitä on niin kuin vastustusta ja semmoista, että yrittää keskittää huomioon johonkin muihin asioihin, niin sitten ne voi vähän niin kuin pakkautua ja voi tulla semmoisia niin kuin romahduksia. Mutta myös on tärkeää muistaa niin kuin just se maadotus ja semmoiset kivat asiat, ja ihan vaan semmoinen niin kuin just kehollinen semmoinen kokeminenkin, että vaikka suihkussa voi tunnustella, miltä vesi tuntuu ihoa vasten ja miltä tuntuu olla peiton alla tai silittää vaikka jotain kotieläimiä tai olla ystävien tai kumppanin kanssa läheisesti ja kaikki harrastukset, ettei jotenkin myöskään unohda sitä tavallista elämää kokonaan, että keskittyy niin syvästi vaan ja sitten vielä jos on tosi rankkoja asioita käy läpi, jotain traumoja ja jopa semmoisia ylisukupolvisia tai jopa semmoisia niin kuin yleisinhimillisiä jotain isoja juttuja, niin että ei tätä tarvitse niin kuin suorittaa, ei siihen tarvitse jotenkin uhrata koko elämäänsä ja kaikkia muuta sen tieltä, vaan myös niin kuin kävellä vaikka luonnossa ja jatkaa niitä omia rakkaita harrastuksia, jos vaikka hetken saa semmoista lepotaukoa, että vaikka piirtää tai soittaa jotakin, mikä ikinä se on, tai katsoo elokuvia tai joku, mistä tulee niinku turvaa ja mielihyvää ja tämmöistä. Ja sitten myös on hyvä, jos on ihmisiä, joille jakaa, että voi kertoa vaikka jollekin ystävälle tai sukulaiselle tai sitten ottaa yhteyttä tai käydä terapiassa, mielenterveyspalvelut. Ja myös henkiset ohjaajat, että voi jollekin
purkaa niitä asioita tai käydä jossain ryhmissä on vaikka tosi edullisia kaikkia kokoontumispiirejä tai jakamispiirejä ja kaikkia tämmöisiä, että ei tarvi niinku jäädä vaan yksin niiden asioiden kanssa. Ja vaikka tuntuisi, että kukaan muu ei ymmärrä tätä, mitä mä käyn läpi, niin silti ihan vaan se ääneen puhuminen tai jonkun tunteen näyttäminen niin voi tuoda sitä niin kuin ihan hermostollistakin turvaa ja yhteyttä. Että se on aika yksinäistä hommaa käydä läpi tämmöistä heräämistä. Ja voi tuntua myös siltä, että ei niinku jaksa nähdä ketään ihmisiä tai kaikki muut ihmiset on jotenkin liikaa tai tuntee liian vahvasti kaikkia energioita tai jotenkin triggeröityy vahvasti ympäristöstä ja ihan vaan semmoista uupumusta ja väsymystä, kun kehollisesti käy niin paljon läpi niitä tunteita. Niin semmoinen tasapaino, että antaa itselleen sen tilan, mutta myös niinku, että ehkä ei ole ihan hyvä täysin eristäytyä muista ihmisistä myöskään. Ja se on myös ihan hyvä muistaa, että tässä on niinku erilaisia vaiheita. Ja asiat tulee muuttumaan. Ja varsinkin silloin, kun on joku tosi rankka prosessi menossa, niin se on niinku hyvä muistaa, että tämäkin tulee muuttumaan, että tämä ei kestä loputtomasti. Että mä oon nyt vaan tässä hetkessä ja koen tätä, mitä tässä on. Ja myös niinku, vaikka on se ajatus, että tämä tulee muuttumaan, niin ei myöskään kannata niinku liikaa semmosia niinku fantasioita tai että jotenkin toivoo vaan sen tai odottaa asioiden muuttuvan. Että keskittyy vaan tähän hetkeen ja koska siitä voi myös tulla niinku sellainen mielen mekanismi, että joo, että mä nyt kohtaan tämän tunteen, että tämä menisi pois. Mutta ei se silloin ole niinku täysin hyväksynnällä ja rakkaudella sen tunteen kohtaamista, koska odottaa, että se menee pois, että pääsee sitä eroon, koska ei halua tuntea sitä. Niin siinä mielessä voi olla ihan hyvä semmoinen käänteinenkin suhtautuminen, että tunnen mitä haluan, siis tunnen mitä en halua tuntea. Tai voi kysyä vaikka jossain hetkessä, jos tuntuu, että pinnan alla velloo jotakin ja ei oikein pääse kiinni siihen, että mikä tässä niin voi esittää semmoisen kysymyksen, että onko tässä nyt jotain kehollista tunnetta, mitä en halua tuntea. Ja sitten kuunnella sitä. Ja joskus voi myös auttaa jonkinlainen rukous. Voi käyttää vaikka, olisiko se nyt oma sisäinen viisaus tai korkeampi itse tai korkeampi viisaus tai rakas viisas kehoni tai Jumala tai universumi tai kaikkeus tai mikä ikinä tuntuu sopivalle, niin jos on joku tosi semmoinen hetki, että on niinku tosi vaikeeta ja vaikka kestää jotain tunnetta, niin voi niinku rukoilla, että saanko vain tuntea tämän tunteeni tai anna minulle voimaa ja rohkeutta kohdata, mitä tässä hetkessä tapahtuu. Niin siitä voi saada semmoista luottamusta myös itseensä ja kaikkeen. Että tää on ok, että mä selviän tästä, vaikka tuntuu tosi pahalta. Ja kun se tunne on jo
kehossa, se on jo meissä. Ei se niinku psykologisesti, että en halua, niin ei se niinku poista sitä tunnetta, että me vastustetaan sitä. Niin jotenkin se antautuminen, että löytää sitä turvaa ja luottamusta siihen, että pystyy antautumaan sille, mitä tapahtuu, niin silloin se transformoituu, silloin se energia liikkuu, silloin se vapautuu. Tai jos vastustaa sitä, niin se on, niin kuin, silloin se pysyy meissä paikallaan ja aiheuttaa sitä kärsimystä, tuskaa. Ja joskus tämän prosessin aikana voi niin kuin, tulla tosi monenlaisia sellaisia ihan oireita, niin kuin ihan fyysisiä, että sydän vaikka hakkaa täysiä tai on kaikenlaisia kroonisia kipuja ja kaikkia ihan kummallisia. Että käy vaikka jotain aluetta läpi ja jotain tunteita sieltä, niin voi olla tosi monenlaisia fyysisiäkin oireita. Ja just ne energeettiset tuntemukset ja myös voi olla kaikenlaisia ajantajun muutoksia tai tuntuu, että aika menee hitaammin tai nopeammin. Tai kaikki jotenkin näkökentässäkin tulee lähemmäs tai kauemmas ja ihan semmosia niinku kummallisia. Tai vaikka, että on jotain selkokuuloa tai ennalta tietämistä, että jotenkin intuitio on vahva ja kaikki synkronisaatiot. Tai nämä on tämmöisiä niin kuin mystisiäkin kokemuksia ja osa on, niin kuin, voi olla todella niin kuin miellyttäviä ja silleen wow, että tuntuu semmoiselta yliluonnolliselta, mystiseltä ja sitten osa on taas semmoisia niin sanotusti negatiivisempia tai mistä saattaa niin kuin huolestua, että mitä mulle on oikein tapahtumassa. Mutta myös on niin kuin hyvä muistaa, että jos olet niin kuin tosissaan sille huolissaan omasta terveydestä, että on jotain fyysisiä oireita tai sitten mielenterveydellisiä henkisiä, niin sä voit mennä lääkäriin tai jos sä tosissaan mietit ja oot huolissaan jostain oireesta, niin kannattaa niin kuin käydä tarkistaa, että voiko se olla jotain sairautta ja näin, mutta ainakin itsellä oli myös paljon semmoista, että kävin niin kuin lääkärissä ja sitten mitattiin kaiken maailman arvoja ja tutkittiin, mutta mitään ei oikein löytynyt semmoista kunnon selitystä näille jutuille. Mutta sitten se kuitenkin rauhoitti sitä mieltä, että okei, joo, ei ole mitään niin kuin vakavaa sairautta, vaikka mä koen niitä oireita, että se vähän jostain hermostoakin, jos on niin hermostollinen prosessi, energioita virtaa niin paljon. Että tuli semmonen, että okei, ehkä tässä ei oikeasti mitään hätää, että mä vaan koen mitä koen ja välillä sitten kun kaikki menee vaiheissa, niin välillä tulee rauhallisempia vaiheita ja välillä sitten semmoisia voimakkaampia. Ja voi myös olla just se selkeyden ja epäselkeyden tilaa. Että välillä kaikki jotenkin niin kirkasta ja sitten välillä tuntuu niin kuin rämpis vai jossain suossa ja ei näe eteensä ja on ihan hukassa ja myös silleen niin kuin psykologisesti, henkisesti mielen kanssa törmää kaikenlaisiin seiniin, rajoihin, että okei, en mä tästä edespäin mä en niin kuin voikaan tietää mitään. Että on pakko vaan niin kuin sokeasti luottaa siihen, mitä kokee. Ja myös semmoinen intuition löytäminen, semmoisen sisäisen äänen, että voiko sen
erottaa vaikka jostain pelon äänistä. Semmoinen johdatus tässä aika vahvasti yleensä tulee. Ja vaikka on kaikenlaisia niin kuin henkisiä opetuksia ja opettajia ja ohjaajia ja kaikkia tekstejä ja harjoituksia ja muita, niin aina kannattaa myös sitä omaa intuitiota kuunnella jotenkin siitä käsin, että mikä niin kuin tässä hetkessä kutsuu ja tuntuuko tämä jonkun juttu niin kuin resonoiva itsessä vai onko tässä nyt jotain, mikä ei ihan tunnu oikealta. Ja myös kannattaa niin kuin hyödyntää kaikenlaisia opetuksia, kirjoja ja niin kuin katsoa videoita ja vielä enemmän niin kuin sitä, että myös itse voi tehdä niitä henkisiä harjoituksia, meditaatiota ja joogaa ja kaikenlaista tutkiskelua, hengitysharjoituksia, sitten myös kehollisia, vaikka TREtä, tantraa, kaikkea intuitiivista liikettä. Niin kun energiat virtaa paljon, niin voi olla tarpeen myös käyttää semmoisia tosi kehollisia menetelmiä, että saa vapauteltua sitä energiaa. Ja ihan se tunteiden purussakin kaikki huutaminen, itkeminen, heiluminen, täriseminen ja laulaminenkin on tosi hyvä, niin kuin äänen tuottaminen. Ja myös kirjoittaminen on tosi hyvä. Voi kirjoittaa omista kokemuksista vaikka joka aamu. Ja kaikki semmoinen luova, millä voi käsitellä, mihin voi ilmentää sitä, mitä kokee. Ja just metsässä oleskelu, maadottuminen, paljain jaloin kävely. Sitten myös jossain vaiheessa, vaikka on kaikenlaista henkistä tietoa ja kirjoja, voi oikein niin kuin ahmia sitä tietoa ja saada niin kuin syviä oivalluksiakin, että lukee vaikka jostain, mitä just itse on käymässä läpi ja sitten siinä tulee semmoista työskentelyä samalla. Niin silti myös jossain kohti pitää päästä irti kaikesta semmoisesta tiedosta. Tai luottaa myös siihen, että se viisaus on meissä itsessä kokemuksellisesti, koska tämä kaikki niin kuin on meidän sitä omaa olemusta, todellista olemusta. Ei se ole mitään irrallista, ulkopuolista, eikä tässä prosessissa tule niin kuin mitään lisää, vaan tässä enemmän puretaan pois kaikkea semmoista valheellista ja semmoista, niin kuin, mikä on estänyt meitä näkemästä totuutta. Kaikenlaisia identiteettejä, uskomuksia, kaikenlaisia ajatusrakennelmia ja niin sitä tunne-energiaa kehosta ja kaikenlaisia filttereitä, miten me koetaan tätä todellisuutta ja luodaan sitä subjekti-objekti-erillisyyttä. Ja ne filterit kun tippuu, niin se voi niinku tuntua aika hurjaltakin joskus, jos tapahtuu semmoisia yhtäkkiä muutoksia. Että voi tuntua vaikka niinku jotenkin leijuisi ilmassa tai jotenkin, että ei enää tiedäkään mikä on yläpuoli ja alapuoli, että kävelee jotenkin ehkä maa vaikka tuleekin jalkoja vasten eikä jalat mene maata vasten. Kaikenlaisia. Tai miten kuulee äänet tai näkee maiseman.
Että kaikki jotenkin yhtäkkiä niin lähellä. Ja myös ne, jos vaikka meditoi, niin voi tulla myös semmoista eksistentiaalista pelkoa. Senkin voi tunnistaa, että tämä on ihan ok. Että tämä on oikeastaan merkki siitä, että nyt ollaan jonkun asian äärellä. Että puhutaan semmoista pelon rajasta. Että se on tavallaan semmoinen, kun mennään kohti tuntematonta, kun mieli ei enää takerru konsepteihin ja oikeastaan mihinkään, että se alkaa niinku hajoamaan ne rakenteet siinä meditaatioaikanakin, niin tavallaan on sellainen pelkoeste tai semmoinen, että siinä kohti saattaa kääntyä pois, että en mä halukaan katsoa sinne tuntemattomaan tyhjyyteen. Että se mieli vielä niinku vastustaa ja että mä lähdenkin tästä tekemään muita asioita, että en mä pystykään olemaan tässä ja menemään pidemmälle. Mut sitten kun kohtaa sen pelon tunteeseen ja vaan niinku on siinä, niin sitten se purkautuukin. Tää ei ollutkaan mitään pelättävää. Vaikka itsestä voi tuntua, että se on niinku semmoinen henkinen kuolema. Kaikki on kuitenkin jollain perustavanlaatuisella tavalla ok. Näin rakkaus ja myötätunto ja armollisuus, hyväksyntä. Tämä kokemus on mitä se on hetkestä hetkeen. Voiko antautua ja luottaa. Ja ei ole mitään, mikä olisi jotenkin väärin. Kokemus, tunne, ajatus, tämä prosessi, sen vaiheet. Ei mikään ole väärin, vaan se on just niin kuin pitääkin.